Ville Long, olet aika kovaa puuta. Elinikäinen Suomen mestari ja täällä Tartossa elinikäistä Viron mestaria Raulia vastaan perinteisessä Titaanien ottelussa. Voitto tuli. No joo, voitto tuli tällä kertaa. Että ihan hyvä fiilis. Raul aloitti tosi hyvin 2 ekaa erää, mutta sitten mä sain vähän mun peli kuvioista kiinni ja sitten 3 seuraavaa tuli mulle, mutta hyvä matsi, hyvä show, se oli pääasia. Show oli melkoinen, eli sinä toisen erän jälkeen sanoit, että sun suurin pelillinen ongelma on Raul Must ja näytti, että kolmannessa Raul juna puskuttaa loppuun asti 3-0, mutta sitten tuli Ville Lang. Mikä oli käännekohta? Väsykö Raul vai otitko jonkun muun taktiikan vai heräsitkö vaan? No ehkä Raul ihan vähän väsähti niiden 2 eka erän jälkeen. Lähti se semmoinen niin tosi terävä peli pois. Ja sit mä rupesin pelaamaan, mä en vaan enää tehnyt virheitä. Et mä rupesin pelaamaan paljon puolustavammin sitten, niin siitä se tuli aika helposti loppujen lopuksi. Joo, oli se muutaman pisteen varassa se viimeinen, mutta sieltähän se tuli. Mutta nyt muutama sana tästä uudesta pisteytyssysteemistä, että 11 pelataan ja 3 parasta 5. Että mikä on kommentti siihen? Muuttuko pelin luonne tai oletko pelannut näin aikaisemmin? No en ole ikin pelannut tätä eka kertaa, että ihan mukavaa, että molemmat matsit meni 5. erään ja ihan loppupalloille. No kyllä on varmaan ihan jees, että siinä tulee enemmän semmosia niinku kriittisiä pisteitä, kun tulee niinku oikeastaan aloitat erän, niin sit se onkin niinku erän loppu jo. Siis aletaan pelaa niitä tärkeitä palloja. Toisaalta se on ihan hyvä, mutta no ei pistelaskua tietysti koko ajan pitäisi muuttaa. Et kun se muuttuu niin nopeasti, niin se vähän niin kuin vie uskottavuutta koko lajilta pois. Se on totta. Täällä on yleisöä paljon tänään ja yleisölle oli, niin jokainen piste oli arvokas ja jännitystä oli ilmassa koko ajan, mutta niin kuin sanoit, että koko ajan ei muuteta sitä pisteytyssysteemiä. Mutta muuttuuko se pelin luonne tästä uudesta pisteytyssysteemistä? Oliko se helppo orientautua tähän näin vai oliko samalla ajatuksella pelataan? No joo, siis kyllähän se lyhenee vähän se peli. Jos miettii, että nyt oli niinku 5 melkein tai aika tiukkaa erää, jos olisi ollut samanlainen 3 tiukkaa erää niin kuin 2-1, niin olisi se peli kestänyt paljon kauemmin. Kyllä se vähän lyhenee ehkä se peli, mutta no en mä tiedä. Kyllä taas ihan hyvä pistelasku toisaalta. Eikö se ole niin, että oli se pistelaskusysteemi mikä tahansa, niin lahjakkaat ja hyvät voittaa? Paras voittaa aina jo, näin se on. Näin se on. Kiitos Ville. Kiitos.